Vipertää taas Noa, Kuva ja Elvi. Tänään me ollaan mökillä ja meillä on tällainen Candy Poison peli. Eli tässä siis molemmat valitsee myrkytetyn karkin, kun toinen katsoo pois. Sitten toinen valitsee ja jos jompikumpi ottaa sen myrkytetyn karkin, niin se hävii. No niin, aloitetaan. No niin, mä oon vuoro. Jees, no niin, alkakoon. Valitseks minä eka? Joo. Otetaan tästä. Turvassa. Turvassa. Tää on hauska peli, kun tässä ei vaan syö karkkia. Toi erottuu joukossa, meidän kättä ottaa sillä. Turvassa. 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 Tää on pelottava. Turvassa. Eita. Turvassa. Turvassa. Voitin! Ei, no voitti. Moro, nähdään seuraavassa videossa.